Ei se rauhassa parkkeerata nykyään. Mikä näitä nykyihmisiä vaivaa? Saatana muut kristit perkeleissä. Artulla on asia. Nyt pukkaisi ihmiset. Artulla on asia. Kyllä. Älä kato kameraa. Niin, vois ajaa. Niin. Menkää vaan. Nyt vaikka mulla on ilkeitä, niin mä olen silti ihmisille kiltti, näettekö? Meneekö? Mene. Ole hyvä. Ai, ei se mene yli. Osus nyt. Sehän on hirveen kallista. Tai hei, meneekö muualle? Mennään. Sitä on kauheasta. Kerro meille. Nyt käydään syömästä jossain, niin toista sä haluat syödä. Mua aivan nopeasti. Joo, ei. Mä haluaisin jotain vähän laulua. Joo, kyllä minäkin. Naurattaa. Neljä pihviä. Come on. No, se pitää kauhean vähän. Joo. Lonely Rider. Lonely Rider. Näytä jotain ihan muuta kuin se. No tossa on se liukumäki. Mut sitä ei heitetty pois näköjään, ainakaan vielä. Se on yleisessä kuinka monta vuotta toi saanut tossa? Niin, siis ei tota vaihdettu. Nyt kuvaa kohta. Tämä on vai? Rempaa. Wow. Kato tota reikää. Aika karu näkö. Ui, mihin kerrokseen me mentiin? 3. Kosken rantaan. Jessi. Vastaa lapset, kun ne kävelee jalkoihin. Kun ne ei katoo eteen, ne kävelee päin. That's better. Jotenkin vaan raskasta katsoa ilman puhetta. Huomisiksi. No siis, ja siis ihan pariksi sekunniksi, mutta se johtuu siitä, kun mä oon mennyt nukkua joskus 4 ja herännyt 9:30. Voin olla yöunilla, niin sekin vähän siis. Jotenkin oli vähän raskasta katsoa koko No, ajan. vähän se vaikea. Damn you. Taienantaa pientiin. Pitäistä valasta opetassa niin puheen. Niinpä. Ai. Joka päivä hierontaa. Manjai blowjob. Every day, blowjob, whatever you want. Nyt on night shot. Onko se night shot? Joo, nyt on night shot. Juna menee. Munaa. Ei! Aina vaan ne mies. Muna mielessä, mikä piessä. Hei tyyppi, taidat olla homo. Onks toi sun mummo? Onks tää oikein? Keksin sen äsken. Ai, se kuulosti ihan oikealta. Auton tikku ei tykkää, että tikkuheillaan huonosti. Musiikki sopii hyvin. Mitä? Tää musiikki sopii. Hellästi. Hellästi nyt. Mitä? Hellästi nyt. Kypsää. Baby, I want. Baby, you don't care about my dick. Baby, do you want my mouth into you? Or only tongue? Como estás? ¿En qué puedo Katrina Score?
Navat vosteret satara mia, navat scrozze pontra popore. I'm sex bomb, I'm a sex bomb. Sex bomb, sex bomb, you're the sex bomb. Noniin. Manjai blowjob. Oli kiva. Oli kiva. Tekstaillaan. Sinne meni Arttu. Joku fiksu on laittanut kiviä, ettei mulla liukastu. Niin, edistystä. Kiitos Vattu